Sä todella, joo, todella jättänyt Minttu sekä Ville taakse. Ai joo. Onko rokki sellainen elämän asenne, että siitä tulee mukana myös tiettyjä lieviä ilmiöitä? No tietyllä tavalla joo. Kyllähän se hirveän moniin asioihin tunkeutuu. Ja kaiken kaikkiaan musiikki tunkeutui silloin. Oikeastaan se alkoi aika vahvasti levittelee juuriaan minun silloin joskus 18-vuotiaana. Että huomasi vaan, että silloin ei vielä tajunnut, mistä on kysymys niin selkeästi, vaan tajus vaan, että on tietyllä tavalla onneton ja tyytymätön koko ajan. Mutta se, mitä siihen liittyy, niin se on totta kai niin kuin se, että ensinnäkin tajuu jonkun tollaisen asian, mikä on nukkunut koko aikaisemman elämän periaatteessa, niin sehän muuttaa jo niin kuin sinänsä. Että sä löydät itsestäsi jonkun sellaisen intohimon ja päästät sen niin kuin vapaaksi, niin sehän muuttaa hirveästi. Mikälainen on suomalaisten naisrokkareiden tilanne tällä hetkellä? Jaa, siis mulla on tilanne hirveän hyvä, että mä oon jotenkin, sanotaan näin selkokielellä, että mä saan hirveän hyvää kohtelua. Että mä en tunne hirveästi niin kuin eroavani musiikin tekijänä naisena, vaan että mulla on hyvät oltavat. Oikeastaan kaikin tavoin, että tällaiseen niin kuin uskottavuuteen ja niin kuin, no lähinnä uskottavuuteen liittyvät ongelmat, niin niihin törmää vieläkin, mutta en mä usko, että se on ainakaan pelkästään sen takia, että mä oon nainen. No analysoin Maijaa ja Jonnaa, että mikä niissä oli nyt sit niin erinomaista, että juuri he menestyvät? No, he on varmaan sikäli mainioita musiikin tekijöitä, että he on maksaneet oppirahojaan jo jonkin aikaa ja nyt ne tuli hirveän tavallaan valmiiden biisien kanssa. En tiedä, kuka niitä on stailannut, onko ne itse stailanneet vai levyyhtiö vai jotkut muut viisaat, mutta ne on hirveän valmiita. Tuote on ruma sana, mutta tällaisia niin kuin kokonaisuuksia ne molemmat artistit. Kyllä mä oon saanut onneksi tehdä asiat sillä tavalla, kun mä oon alusta asti halunnut. Et en mä voi sanoa, että mä oon ollut valmis konsepti heti. Mä olin todella pihalla siinä vaiheessa, että ainut oli selvä asia se, että joo, haluan tehdä musiikkia. Ja tietynlainen rajaus oli tietenkin tapahtunut, että minne suuntaan. Ja niin kuin löytänyt itsestään ja äänestään ja niin kuin tiettyjä rajoja. Et oli jonkinlainen käsitys siitä, että mitä. Mutta että musiikki koostuu niin monista palasista, että kyllä sen hakemiseen, siinä meni 1,5 vuotta oikeastaan ennen kuin alkoi tapahtua varsinaisesti musiikillisesti mitään. Onko musiikki sulle ylitse muiden? Miten vaan voi elää? Musiikki on elämäntapa. Se on sitä. Kyllähän se huomasi siinä vaiheessa, kun Tervis tuli. Tervomaa Jonna, niin kaikki rupesi silleen, jaa, joku Pirkko jostain. Tuut noin, jostain kehitettäisiin tämmöinen. Mutta sitten kukaan ei halunnut tehdä kuitenkaan samaa, tai ainakaan se viisas yhtiö, missä mä olin, niin ei tietenkään halunnut tehdä sitä samaa. Mutta halusi kans joku makeen kimmaa. Se oli niinku juttu sillä hetkellä.
nyt on tällä hetkellä ollut tämä räppi- ja hip-hop-meininki, että jos se kerta on niin kuin olemassa se semmoinen, kutsuuks ne sitä skeneksi vai miksi ne kutsuu, niin eikö niitä ole hyvä olla sitten niin paljon kuin mahdollista? Että eihän se ole niin kuin mikään juttu, että on vaan Fintelligens ja seremoniamestari ja pari muuta. Että niin kuin sitten syytetään, että onko levyyhtiöt vähän tyhmiä, kun kaikki haluaa nyt sellaisen. Miksei haluaisi? Totta kai. Sehän on hienoa. Totta kai se on paljon hienompaa, että niitä on 100 kuin että niitä on 3. Ei sitten ei tarvitse kyllästyäkään. Ihan sama mimmien kohdalla. Sitten niitä niin kuin rupesi tulemaan sieltä täältä vilkkumaan sun muuta Joe Hopea ja läbbiä ja vaikka mitä, niin ei se enää ole sellainen mikään juttu, että haluamme naisen tai haluamme miehen. Se meni taas ohi se homma. Sitten tuli seuraava. On nyt joku keksinyt sitten intoilla siitäkin, että Kimma räppää, mutta hyvin vähän. Ei silläkään mitään väliä, kunhan se on hyvä. Oletko tehnyt, jos on Evergreenin vai onko se tekeillä? Niin, siis kyllä mä tietysti se olisi mukavaa, että joku biisi, jonka mä nyt oon jo tehnyt, niin eläisi ikään kuin silleen, että ihmiset muistaisi sen pitkään. Mutta toisaalta voi sanoa, että tuon ekan levyn suurin hitti selkeästi on luonnollisesti Satumaa-tango. Mä en suostu luonnollisesti uskomaan, että tästä olisi vaan alamäkeä eteenpäin, vaan kyllä mä luulen, että tehdään vieläkin evergreenimpiä biisejä. Voi olla, että mä oon vaan sitten jotenkin vastannut semmoista toivetta, mikä en tiedä mitä, mutta et ei mua mitenkään yritetty hirveästi niinku muokata, muuttaa. Jossain vaiheessa joku yritti sanoa jostain esiintymisasusta jotain, mutta mä jotenkin en oikein pystynyt ottamaan vastaan tällaista konsultaatiota. Naureskelit silleen niinku. Niitä jotenkin tuntuu, että ehkä se mua kuitenkin kiinnostaa vaatteet ja mä mietin niitä, niin mä oon jotenkin kuitenkin siinä mielessä sitä mieltä, että kyllä mä niinku oikeesti tiedän paremmin kuin kukaan muu, että mitä mulla pitää olla päällä jossain. Ja sitten mä niinku, eikä siitä ole sen koommin enää puhuttukaan. Et se oli ihan niinku alkuvaiheessa sulle ennen kuin sinkku oli tullut ulos, eikä mitään. Se on tietysti sitä vaihetta, kun ihmiset on niinku enemmän hermostuneita ja haluaa tietenkin tehdä myös työtään levyyhtiössä ja niin kuin vaikuttaa siihen, että niin kuin tukea, koska on myös varmaan sellaisia artisteja, jotka haluaa jotain niin kuin briefausta siitä. Tietysti se tärkein niin kuin asia, jossa rahaa menee, on se tavallaan se artist development, se kehitystyö, jota tehdään joidenkin artistien kanssa joka jopa 2-3 vuotta ennen kuin julkaistaan levy. Eli se, että joku ihminen niin kuin ottaa sen artistin haltuunsa ja käy läpi biisejä ja keskittyy niihin ja miettii sitä koko pakettia. Et se on tietysti se tärkein raha, jota on aika vaikea mitata. Se, että joku ihminen tekee yhden artistin kanssa 2 vuotta töitä, niin sille ei oikeastaan ole sellaista niin kuin mittaria. Ei ole hintalappua. Ei ole hintalappua ja totta kai sitten se, mihin menee rahaa, on studioihin ja valokuviin ja kannen tekemiseen ja markkinointiin ja promootioon ja koko systeemin pyörittämiseen. Mutta varmasti levyyhtiökin siitä jotain saa muuten. Totta kai, tämähän on liiketoiminta, eihän me tätä muuten tehtäisi. Niin. Sehän on ihan selvä. Mutta on selvä myöskin se, että mitä enemmän meillä on menestyviä artisteja, sen enemmän meillä on mahdollisuus satsata uusiin kehittyviin artisteihin. Se ei ole mikään mun semmoinen message, että nyt haluan olla kapinallinen. Kyllä mä oon niinku yrittänyt sillä olla, että mä sanoisin suunnilleen, mitä mä niinku ajattelen. Ja jos mua niinku harmittaa joku asia, esimerkiksi Satumaa-tangoa tehdessä, mua harmitti semmoinen niinku
semmoinen pysähtynyt ja keskusteluton ilmapiiri jotenkin ehkä suomalaisyhteiskunnassa ja sitten ehkä semmoinen niin kuin suurten ikäluokkien semmoinen niin kuin halveksunta nuoria kohtaan ja semmoinen, niin kuin, että kun te ette kuitenkaan mistään mitään tiedä, kun te olette tuollaiset pullaa myös. Se niin kuin silleen, oli ärsyttävää ja sitten halusi tehdä siitä biisin jollain tavalla. Mutta se ei ollut kuitenkaan niin kuin sen tuominen julki ei ollut mitenkään se syy, että miksi mä nyt halusin ruveta tekemään niin kuin soololevyjä. Että se on kuitenkin vaan lähinnä, että haluaa esiintyä ja haluaa tehdä biisejä ja haluaa laulaa ja kaikkea tuommoista. Mutta sitten ylipäätään sitten tietysti joutuu miettimään myös vähän sitä, että millä lailla niin kuin sit on. Että et miten toimii ja että mitä kaikkea niin kuin ei voi sanoa ja mitä kaikkea voi sanoa. Ja sitten mä oon ajatellut itse, että mä yritän niin kuin että sanois suunnilleen, mitä ajattelee ja sitten uskoo, että, jo, että se sitten niinku riittää. Että jos ei se riitä, niin sitten ei niinku voi vaan mitään. No hyväksyttääkö naisrokkareilta samanlaista renttuilua tai käytöstä kuin miesrokkareilta? Varmaan, mutta eihän nykyisin oikein kukaan renttuile. Mm. Se on menneisyyttä, jota sopii kaivata jossain määrin. Eli onko sun mielestä tää meidän aika liian harmaata? Minkälaista väriläiskää sä kaipaisit? Ehkä se tietyllä tavalla on harmaata, että kun nyt tavallaan toi musiikkibisnes Suomessa teollistuu ja artisteista pidetään parempaa huolta niiden niistä otetaan paremmat valokuvat, videot tehdään paremmin ja kaikki, niin se tavallaan heijastuu myös siihen kaikkeen muuhun puoleen, että nyt on tavallaan se vaihe, että kaikkea valvotaan hirveän tarkasti ja muuta, että artistit pyrkii olemaan niin kuin kauhean kontrolloivia ja niiden taustavoimat sen suhteen, mitä ne päästää suustaan ja muuta. Mitä sä, Anne, rupesit sanottamaan? No, kaveripiirin pohjalta oikeastaan, että joskus jo nyt aika monta vuotta sitten, niin Kerkko, jonka kanssa silloin seurustelin, niin oli perustamassa bändiä ja sitten aika monet meidän poikakaverit kirjoitti siihen ja sitten jossain vaiheessa mä ajattelin, että ehkä mäkin sitten osaan, kun kerran pojatkin. Minkälaista lisää nainen on tuonut Ultra Braan musiikkiin? No, ainakin musta on pidemmän päälle tullut kaikkein ahkerin sanottaja. Jotain kai niinku pitkäjänteisyyttä. Musta tuntuu, että se on tehnyt varmaan ihan hyvä. Mutta eroako jotenkin miesten ja naisten sanotukset toisestaan? En mä kokonaisuutena osaa välttämättä sanoa, että mä oon melkein eniten kirjoittanut tunteista, mutta toisaalta niin kai miestenkin tekemä pop-lyriikka nyt noin pääsääntöisesti on, ettei se varmaan niinku niiden aihevalintojen kohdalla ainakaan niin hirveästi. Mä luulen, että useimmiten ihmiset kyllä sillä lailla kirjoittaa niinku omasta näkökulmastaan tai omasta asemastaan ja silloin siihen ikään kuin automaattisesti naisilla tulee naisnäkökulma, siis jossain hyvin yksinkertaisessa mielessä, ja miehillä miesnäkökulma. Ehkä miehillä niinku jotenkin se kaipaus on ollut se vallitseva aihe ja on mäkin semmoisesta jotain tehnyt, mutta ehkä sitten jotain toisenlaista myös. No sun yksi kuuluisimpia biisejä on Sinä lähdit pois. Kenestä se kertoo? No ei se. Se nyt ei kerro suoranaisesti kenestäkään ihan noin niin kuin yksioikoisesti, että siinä ainakin jos mä niin kuin ajattelen itseäni tai henkilökohtaisuutta, niin mä en niin kuin välttämättä samaistu kumpaankaan niistä ihmisistä noin niin kuin ihan suoranaisesti. Mutta siinä se on tietenkin ainakin semmoinen kappale, missä tavallaan sit esittäjä on. Siinähän suomen kielessä on helppo tehdä semmoista, missä niin kuin sukupuolet ei niin selvästi määrity, että siinä se esittäjä sitten varmaan niin kuin määrittelee sen, että kuka laulaa ja ehkä kuka lähtee sillä tavalla.
from a thousand miles. Hope you catch me when I'm falling, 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 falling in love with you. Nyt Nissanilla suuri kehysale. Kaikki kehykset nyt puoleen hintaan. Nissan, ilo silmälle. Mitä ne meinaa, ettei televisiossa ole muka sisältöä? Uudet kirjat kerho. Liity nyt. Perjantain tosi naisia. Nelosella. Mut jossain vaiheessa, tiedätkö, 90-luku tuli semmonen kaunis, pitkätukkainen nainen, joka rupesi tekemään rock'n'roll-musiikkia, kirjoittamaan sitä itse. Hyvät ihmiset, huutakaa! Tervetuloa, Kosti Snellman! Mitä mieltä sä oot näiden suomalaisten levyyhtiöiden kansainvälistymisestä ja toisaalta fuusiosta? Auttaako se, parantaako se artistien asemaa vai heikentää? Tuohon ei varmaan mitään yksiselitteistä vastausta mulla, että se riippuu sit niinku ihan artistista itsestään, siitä musiikista, mitä tehdään. Että mä luulen, että jos musiikki on hyvää ja se on semmoista, että se kommunikoi myös muualla kuin Suomessa, niin sehän siis hieno asia. Että just nämä Bombankit ja Ville Valot ja muut, niin siis ne niinku avaa semmoista tietä myös muille. Ja se on tärkeä ja hieno juttu. Ja musta sitä kautta niinku kevyen musiikin arvostuskin nousee myös muiden kuin niinku tekijöiden piirissä. Et se on tosi tärkeä asia. Mutta sitten fuusiosta, niin varmasti negatiivista voisi olla semmoinen, että jos tulee joku tosi iso semmoinen niinku jättilevyyhtiö, niin voi olla, niinku, että siellä sit enemmän haetaan vaan just sitä, mitä myy. Että ei ehkä haeta siis juttuja, bändejä semmoisista niinku marginaalialueista, mistä kuitenkin se pitäisi kaikki kiinnostava uusi musa usein lähteä jostain marginaali-ilmiöstä. Eli silloin saattaa niinku semmoinen oikeasti luova puoli vähän kärsiä ja sitten semmoinen niinku uuden keksiminen. Silloin kun itse tekee jotain biisiä, niin sulla on tietenkin jotain semmoisia ajatuksia, mistä sä lähdet liikkeelle. Ja niin kuin esimerkiksi tässä Siskot-biisissä, mulla oli semmoisena lähtöajatuksena joku semmoinen riippumattomuuden tunne ja itsensä vahvaksi kokeminen. Ja se, että tämän biisin henkilöillä on joku keskenään joku semmoinen juttu, missä kaikki muut on ulkopuolisia. Ja mä kirjoitin tavallaan niiden asioiden ympärille yhdenlaisen tarinan. Ja sit kun mä alettiin tekemään tätä videoa, niin tämä video käsittelee isossa mittakaavassa noita samoja asioita, mutta se tarina sen taustalla on erilainen. Ja se on taas sitten videon ohjaajan Finn Anderssonin tulkinta tuosta biisistä. Sinänsä sen kummempaa statementtia kuin, että jos tytöt haluaa tapella yöllä valintatalon takahuoneessa, niin se on ihan jees, jos se tapahtuu niiden omasta tahdosta ja niillä on joku juttu siinä. Sillä mä kyllä ymmärrän tuon sanomajutun, koska meille hirveän usein tulee esimerkiksi joku äiti
tulee sanomaan, että kun pikkutyttö tai pikkupoika tai teinityttö tai ihan sama, niin dikkaa meistä ja sanoo, että se on tosi hyvä, koska se on niinku jotenkin sellainen, että se on niinku niiden mielestä hyvä, kun jotta ehkä jotkut bändit ei ole välttämättä niinku niin hirveän hyviä esimerkkejä. En mä nyt sano, että mekään välttämättä ollaan, jos niin ihan kaikkea meistä. Mutta niinku, se, mitä me tuodaan niinku julkisesti itsestämme esiin, niin hirveän moni vanhempi dikkaa, että meitä on turvallista dikata. Mikä se ei ole mun mielestä taas yhtään mitään vikaa, koska mun mielestä on kiva, että joku tulee sanoa, että mä tykkään teistä, olette niin iloisia ja energisiä, että te annatte tosi hyvää niin kuin esikuvan niin kuin nuorille tytöille. Ja sillä, että esimerkiksi näytätte just se, että voi olla pullea ja ei tarvi olla mikään langanlaiho ollakseen suosittu. Se on aina ihana, kun teette langanlaihoja. Niinku ja ihan vaikka sillä tavalla, vaikka saavuttaisikin kaiken, että saisi yhtäkkiä esimerkiksi semmoisen suosion kuin ollaan Britney Spearsillä, niin ei se ole silti kumminkaan, mitä me edes halutaan. Me haluttaisiin semmoinen ehkä pitkäkestoinen ura kuin ollaan Paula Koivuniemellä kikkalla Madonnalla. Siis semmoinen pitkäkestoinen ura. Sanotaan, että jos nähdään esimerkiksi nyt ulkomailla, jos ihanaa, että kaikki tapahtuisi niin kuin täälläkin. Me ei lähdetä täältä kulumalla. Sori ihmiset. Mihin menee artisti, joka ei enää myy? Itseensä. No miten se, sitten, onko se niin kuin tulos ja ulos? Ei sitä voi niinkään sanoa. Että on paljon artisteja, joiden kanssa esimerkiksi me lähdetään tekemään töitä ja me tiedetään, että tämä ensimmäinen levy ei tuo vielä omiaan takaisin, eikä välttämättä toinen, vaan ehkä sitten kolmas tai neljäs. Että sitä tavallaan sitä uraa rakennetaan niin kuin pitkällä tähtäimellä. Sitten on sellaisia juttuja, jotka tavallaan niin kuin on sellaisia yhden levyn juttuja, sellaisia tavallaan usein myöskin vähän tämmöisiä vitsijuttuja, että se rahastetaan kerralla. Mm. Eli siis niin kuin artistitkin on sitä mieltä, että he tekevät vain tällaisen pyrähdyksen. Niin, niin, että se ei ole välttämättä, silloin ei puhuta mistään niin kuin artistikarrieristä tai artistiurasta. Mm. Ja sitten useimpien artistien elämässä on niitä niin kuin ylösmenoja ja laaksoja ihan niin kuin varmaan niin kuin monien muidenkin. Muunkin alan taiteilijoiden, kirjailijoiden ja niin kuin kuvanveistäjien ja muiden uralla. Että tietysti se on se, että riittävästi löytyy sit kuitenkin uskoa siihen artistiin silläkin hetkellä, kun se artistin ura on menossa alaspäin. Niin kuin sekä levyyhtiöstä että siltä artistilta itseltäänkin. Tavoite on korkealla. Voitko paljastaa? Korkealla. Mikä se on se korkealla oleva tavoite? No tällä hetkellä se on niin tiukasti vielä tuolla itselläni, mutta sen mä voin kertoa, että se on korkealla, niin toivottavasti jokaisella muullakin ihmisellä omalla alallaan, riippumatta oliko musan tekijä tai muuten. Levymaailma on vielä niin miehinen bisnes. Eikö se kiinnosta naisia vai pitävätkö miehet niin lujasti kiinni palleistaan? Niin, hyvä kysymys. Mä en usko, että se tänä päivänä on niin miehinen bisnes enää kuin mitä se on ollut. Että ainakin niin kuin meidän organisaatiossa on aika paljon naisia eri maissa toimitusjohtajina. Ja itse asiassa Suomessahan meillä on aika poikkeuksellinen tilanne, koska täällä on naisvetäjiä useampiakin. En mä oikein osaa sanoa siihen mitään niin kuin selvää syytä, että mistä se johtuu. Varmaan monet miehet pitää kiinni palleistaan, mutta kukapa ei pitäisi. Miten sä näet 2006 vuosituhannen, siis vuoden 2000 naisrokkareiden kannalta? Mä näen sen aika positiivisessa valossa. Et nyt on huomannut tämän vuoden aikana jo, että on tullut paljon hyviä myös englanniksi laulavia naisartisteja, niin kuin Joe Hope ja Labby ja Kemo Petrol ja tietysti siis nämä Vilkkumaat ja Tervomaat ja muut. Et selvästi niin kuin on se paikka olemassa. Ja mä luulen, että nyt sitä pitää vaan hyödyntää ja käyttää hyväksi ja tehdä sitä. Tukea. Tukea sitä, joo. Terve. Mä oon ollut teinivuosista asti, mistä nyt ei ole hirveän kauan aikaa, niin kauhean Eva Dahlgren-fani.
Sen takia mä haluan esittää teille yhden sen biisistä Vem tända kärnorna. Mistä sä luulet, että nyt johtuu se, että suomalaisiin vähän niin kuin viedäänkin tuolla ulkomailla, että joku Kimmo Pohjonenkin niin haitarillaan vallottaa Lontoota? En mä tiedä, mä luulen, että ne tulee vähän niin kuin tommosina aaltoina, että latinomusiikki on ollut hirveän suosittua. Nyt etsitään vähän eri puolet tämmöistä, että mikä nyt olisi niin kuin tarpeeksi eksoottista. Muutenkin Suomesta, kun on tullut nyt pari tällaista menestysnimeä, niin sitäkin kautta kiinnitään enemmän huomiota sitten. Siis ootko sitä mieltä, että suomalainen popmusiikki tai rockmusiikki on eksoottista? Ei, no siis itse asiassa musta tuntuu, että se mistä ollaan kiinnostuneita ulkomailla, niin on niin kuin, se on kaksi osaa. Että on se eksoottinen joiku ja haitari ja kantele sun muut. Ja sitten on tää ihan pop-rock-musiikki, mikä on samanlaista mikä muuallakin. Onko teillä sun mielestä selkeästi Kimmo Petrolilla niin joku ulkomaalainen vastine? Ja mikä bändi se olisi? No ulkomaalaisia vastikkeita. No sanotaan niinku tämmöset niinku rytmi ja tunnelma voisi sanoa esimerkiksi Massive Attack ja Portishead. Mut sitten taas melodiat tulee aika pitkälti ihan niinku pop-musiikista. No, teidän bändissä on sun lisäksi pelkästään miehiä. Mites tunneeko sä itsesi niinku yhdeksi jätkäksi mukana vai pystyykö siinä olla nainen? No se on vähän kumpaakin, että en mä ole niinku nähnyt mitään tarvetta, että mun pitäisi muuttua jätkäksi. Mutta niinku tietynlainen asenne pitää kuitenkin olla, että kun takahuoneet on likaisia ja aika karuja ja pieniä ja keikkabussit haisee pahalle, niin, niin pitää siinä olla tietynlainen asenne, että niinku unohtaa tuommoiset pikkujutut. Että ei voi olla prinsessa eikä diiva. Ei voi olla todellakaan prinsessa. Kyllä mä melkein suosittelisin, että kysäisisi joltain, että mitä se oikeasti on, kun kaikki roikkuu kimpussa ja kyselee ja jankkaa ja arvostelee. Ja se arvostelu on varmaan kaikkein hirveet. Et onks, mikä siinä on niinku tavoittelemisen arvosta? Samaan aikaan haluaisi, että levy myisi kuin pipoa, mutta sitten haluaisi olla sellainen, niinku, että mulla on käy valtsus ihan rauhassa just siinä tuulipuvussa. Et semmoistahan ei ole missään tapauksessa olemassakaan. Ei ikin maailmassa. Joko sä niinku haluat sen kaiken tai sitten, että sä haluat mitään. Ei ole mitään vaihtoehtoja. Ihan turha ruveta ryppyilemään julkisuudelle vaan sen takia, että se on olemassa. Mä lähdin New Yorkiin silloin, kun mä olin 17-vuotias ja se oli aika nuori ikä tietysti lähteä tuonne maailmalle, mutta mä olin ollut laulaja jo 13-vuotias saakka, joten kaipasin uusia haasteita elämääni. Ja toisaalta mä olin aina toivonut semmoista kansainvälistä uraa itselleni laulajana. Ja tietysti aika hankalaa se on niin kuin nuorelle artistille ja ihmiselle muutenkin, kun ei ole niin paljon elämänkokemusta, että tulee yhtäkkiä hirveästi ihmisiä vastaan, jotka haluaa hyötyä. Tai siis kaikkihan näkee sitten mut jollain tavalla tuotteena ja rahantekokoneena tai jotain. Siis totta kai kyllähän se pitää ymmärtää, että se kuuluu tähän bisnekseen. Ja mun täytyy tietenkin löytää ihmisiä ympärilleni, jotka uskoo muhun. Mutta että musta tuntuu, että nyt vasta ensimmäistä kertaa, mä oon nyt 22, niin ensimmäistä kertaa mä oon löytänyt sellaisia luotettavia ihmisiä ympärilleni jenkeistä. Et sitä ennen niin mun on pitänyt oikeastaan löytää oma tieni. Tuossa aikaisemmin puhuttiin, että naiseltakin ehkä hyväksyttäisiin renttuilla, mutta miksi meillä on naispuolista Andy McCoyta? Se on hyvä kysymys ja herran siunaus, luulisin. Kaikki kunnia Andylle, mutta naispuolinen versio hänestä saattaisi olla aikamoinen pakkaus. Tässä kiertueelle Saksaan ja mä oon kuullut, että olette aika suosittujakin Saksassa. No pienessä määrin, ei niillä mitään hirveätä levymyyntiä siellä ole täällä, mutta klubit on aina täynnä. Joo. Me ollaan pikkuklubeissa yleensä esitetty ja sellaisissa ehkä 300-200 hengen
klubeissa ja kyllä ne hyvin on niin, ollut. Siellä on niin paljon jengiä, että kyllä siellä riittää tällaisellekin bändille yleisöä. Sille, että... Siellä on aika paljon sellaisia 60-tikkareita. Sellaisia, jotka oikeasti tykkää kaikista sen ajan touhusta, varsinkin musiikista. Mm. Ja ei tyttöbändejä kovin paljon ole Saksassakaan. Mm. Haluatteko te ärsyttää? Me ärsyttää varmaan kyllä ihan tahattomasti. Kaikki ihmiset, jotka on oikeasti omia itseään, niin ärsyttää jollain tavalla. Mm. Että... Ei se sillä lailla, me ollaan aika huonoja laskelmoimaan mitään tällaisia juttuja. Että... Sitä joko ärsyttää tai ei, ei sille voi mitään. Onko tämä tyyli, mitä te nyt vedätte, niin teidän oma valinta? On. Tai ehkä se tyyli valitsi meidät. Me ei pystyttäisi vetämään mitään Britney Spearsia, kerta kaikkiaan, eikä mitään sellaista MTV-osastoa. Tämä on kerta kaikkiaan meidän olemus, mitä me tehdään. Hyvä naiset! Oletko kiinnittänyt huomioon näihin uusiin suomalaisiin naisrokkareihin? Ehdit sä kuunnella missään välissä näitä Vilkkumaata tai Tervomaata tai onhan niitä muitakin? Oon mä kuunnellut niitä. Ja mun täytyy sanoa se, että niiden esiintyminen on mun mielestä aika itsevarmaa. Eli siis ne ei näytä todellakaan siltä, että no eihän ne olekaan kyllä aloittanut tänään. No ei. Että et saa sen kuvan, että ne on pamahtanut näin. Niin. Mm. Todellisuus ne on tehnyt aika kauan kaikkea. Sitten tietenkin, no nekin on tehnyt jonkin aikaa, kun ajatellaan nyt esimerkiksi sitä TikTokia. Niin. Että vaikka ei, on niin hirveän ei. Pieniä, tai nuoria siis lähinnä, niin kyllähän ne on kuitenkin soittanut sillä tavalla. Nimenomaan, nehän on bändinä soittanut. Mm. Että se on mun mielestä hyvä juttu. Et se oli kuitenkin eri asia, esimerkiksi miten Nylon Beat aloitti, niin ne aloitti duona, joka käyttää nauhoja ja muuta. Et vaikka niillä nykyään on myös bändi. Mm. Ja hyvä bändi onkin. Niin. Ei siinä mitään. Ne toimii. Mun mielestä tänne mahtuu niin paljon. Musta tuntuu, että tää on vähän tää sama juttu, että kun Suomeen tuli pizzeria, niin sit oli joka paikassa pizzeria. Sit tulee kebab taas, pitää olla joka paikassa. Niin kun, tämän saman toistaminen on jollain tavalla se pulma. Ja se pätee kyllä aika paljon musiikkiin myös. Teidän ensimmäinen levy jo myi heti platinaa, niin näkyykö se teidän lompakossa vai tuntuuko päässä? Itse asiassa mun mielestä ei niinku kummassakaan, että niinku, se pieni korvaus, mitä siihen työmäärään nähden niinku tulee, mitä se tulee, niin se sitten menee niinku säästöön ja ei siinä niinku tunnu niinku periaatteessa niin miltään rahamäärältä. Ja sitten taas, kun miettii, että tuntuuko päässä, niin kyllä jos pitää jalat maassa, niin ei siinä mitään tapahdu. Ja kuitenkin miettii sitä työmäärää, mikä me ollaan tehty, niin vaikka se tuntuu niinku ulkopuoliselle, että ollaan niin kuin näin tultu vaan. Mutta kuitenkin itse ollaan tehty niin kauan kuitenkin tätä juttua, niin ei se niin yllätyksenä ole tullut. Te olette 14-15-vuotiaita, niin miten kauan te olette nyt sitten ehtinyt tehdä tähän menestyksenne töitä? No yhdessä me ollaan soitettu noin 3,5 vuotta. Mutta sitten vielä niin kuin ollaan kuitenkin aina oltu kaikki hirveän niin kuin ihan tommosesta niin kiinnostuneet musasta ja laulettu ja soitettu vaikka mitä. Kyllä se niinku ikä nähden se on aika paljon. Kyllähän se ajatus mua hirvitti, kun Sormusen Hannu soitti, että olisitko kiinnostunut tämmöisestä bändistä. Ja mä ajattelin, mitä? 13-14-vuotiaat tyttöjä ja 6 kappaletta. Mutta sitten kun mä tapasin heidät ensimmäisessä palaverissa ja juttelin vähän aikaa ja tajusin, että ne on aivan mielettömiä tyyppejä. Ja sitten ne soittaa itse, eikä tämä tällainen levyyhtiön kasaama, että tässä on nyt hyvä idea. Markkinointi-idea, että tehdään tämmöinen kuulintytön bändi, niin mä olin ihan myyty. Minkälaisen sä näet tyttöjen tulevaisuuden, että kuinka pitkään TikTok on pystyssä?
niin kuin ne varmaan itsekin sanoo, niin se on täys sulla mahdottomuus. Kukaan 14-vuotias ei osaa ajatella edes mitä tekee 20-vuotiaana tai 17-vuotiaana. Että se tulevaisuus näyttää niin äärettömän pitkältä, mutta näillä taidoilla ja sillä, miten he harjoittelee ja miten innostuneita hän on soittamisesta, plus että ovat innostuneita nyt siitä säveltämistä, sanottamisesta, niin mä uskon, että he bändinäkin vielä kestää. Mutta tietysti se nuoruus, he itse muuttuu koko ajan, mutta aivan varmasti heistä jää niin kuin Suomen rockbisnekseen kyllä joitain niin kuin pidemmällä ajanjaksolla, että semmoisia lahjakkuuksia. Yleensähän tyttöbändien tausta on se, että ne on niin kuin kasattu bändiksi. Kun me ollaan aina oltu kavereita ja sitä kautta tultu bändiksi. Tunnetaan toisemme tosi hyvin ja ollaan jo kauan tunnettu, niin en ainakaan usko, että meidän bändi hajoaa johonkin ilmiriitaan. Niinpä. Ei sitä ei niin kuin yhtään pysty sanoa. Et toisaalta, että meidän takana on jo 3 vuotta, niin mä en näe syytä, miksei voisi olla edessäkin ainakin se 3 vuotta. Koska ei niin kuin tunnu pitkältä ajalta, no niin kuin, että ollaan soitettu yhdessä 3 vuotta, niin se tuntuu, että se olisi niin kuin kuitenkin. Katsotte vielä senkin jälkeen alaikäisiä. Niin, sekin vielä. Kunhan ollaan omia itseämme, niin eiköhän se ihan hyvin mene. Come on.